Husu, kysyn sinulta ensimmäisenä. Tässä Ville Rännän pilapiirroksessa Muhammed itse asiassa puhuttelee terroristeja. Ja hän sanoi, että Jumala ja meikäläistä ei voi pilkata paitsi yhdellä tavalla. Ja sitten hän sanoi, että tiedätte, mikä se tapa on. Olisitko sä julkaissut tämän pilapiirroksen? En mielestäni missään nimessä olisi julkaissut sitä. Ja perustelen sitä, että minusta se ei ajaa mitään niin kuin positiivista asiaa. Kyllä meillä on sananvapautta ja sananvapaus voi käyttää monelle eri tavalla, mutta se, että lähdetään pilkaamaan joku tietyn henkilön, joka on 1,5 miljardia ihmisille tärkeä, on mielestäni semmoinen mauton ja en itse varma tekisi. No otetaan sitä, että Matti, mitä Matti sanoo? Siis olisin julkaissut ehdottomasti tuon kuvan. Olen julkaissutkin paljon Villen kuvia A-studiossa. Ja mun mielestä tässähän on erittäin hyvä sanoma, että siinä profeetta moittii terroristeja ja ottaa kantaa rauhanomaisen toiminnan puolesta.